Ja Anu Yle tässä, terve! Tänään vuorossa Steam-ohjaimen testaamista. Ja tossa tarkoitus on testailla sitä Rogue Legacy-nimisellä pelillä. Eli. Katsotaanpas, saatsko me tonne big screenille asioita. Oo, nyt heiluu, noin. Ei, miksi sä et ota? Nyt taas ohjaan kuule kupsat. Katsotaan se, että taas toi hiiri tonne. Noin, okei. Nyt alkaa pelittää. Elikkä vähän tässä vielä harjoittelua, kun toi kone on big screeninä. Ja katsotaan taas, onko noin desktopin äänet liian isolla. Ei välttämättä. Ja tosiaan en oo itse tässä vaan takapenkillä kommentoimassa kokeneet pelikonkarit, herrat nimeltään. Lassi ja Lenni kuuluu tosta. En tiedä miten mikki ottaa heidän kommenttinsa. Alright. No niin. Hei, mulla on miekka. Haha, aasta hyppää. Okei. Okay. Sitten aata kun pitää pohjaa pää korkeammalle. Loistavaa. Oho, löysi että X:stä lyö. Olikohan se virhe? Okei, okay, tolle. No niin, eli nyt kerrotaan, että X:stä lyö. Tolle oli isompi miekka. Ei tehnyt yhtä vahinkoa. Ei tehnyt yhtä, ei niin. Mä en tiedä, ottaako tää testa tässä vaan sillä vahinkoa. No niin. Eli oota. Tonne päin ja noin. Osaan pudottautua. Joo, todennäköisesti manaat. Magic tai manaat. Tai. Okei. Okay. Hold. Se pitää tapahtua ilmassa. Ilmassa. En mä saa. Okei. Osaasin. Ei hitto, se oli häviämässä pois. Vähän vaikeeta. Okei, oota. Paska. Ootapas nyt. Noin. Ei, vanhan miehen refleksi tällässä toimi. Okei. Ja tonne ylöspäin. Hei, mä oon palannut ensimmäisen kentän. Okei. Okay. Ensimmäisen huoneen. No niin, se on viitannut. Kukas sä oot? Kunkku. X:ää niin hyökkää. Mutta haluanko mä hyökätä ton kimppuun? Hyppäsen yli. En mä pääse eteenpäin. Joku pieni bossi. Pieni bossi. Oh-oh. Se oli virhe. Okei. Okay. Eli Rogue Legacy. Käytännössä Varkaan perintö olisi suomennettuna pelin nimi. Ei mutta kun lähdetään veivaan matkaa eteenpäin. No nyt tää periaatteessa on, kun tuolla okay. Näkyy heltit ja tasoa. Joo. Ja mätsittäntit. No okei, okay. Katsotaan. Joo, ymmärrän, kun sanoin heittopuukot. Tuolla muuten oli vähän kovempi tuuli, en tiedä huomista, kun siellä äijä lenteli tuolla ilmassa taustalla. Okei. Okay. Ette näin. No, katsotaan jälkeen videota. Joku tommonen heittopuuku. Joo. Saatko myöhemmin? Tästä ylöspäin. Ah, nyt teleportteri. No eihän mä pääse vielä mihinkään. Mä olen nyt tässä. Teleportteri on tuonne. Tuolta näkyy mistä. Joo. Ei kun tuosta muualista. Tuosta. Okei, okay. Hyvä. Pääsikö tuosta ovesta? Okei. Okay. Mä en paina siitä samasta muualista. Okei, okay. Tuosta. Joo. Niin, eli nyt mä näen ton kartan. Mikäs tossa? Lettuja. Journal entry 1. Okei, eli panna aata, niin menee. Elikkä maanpetos, salamurha ja haavoitti isääni kuningasta. Jotta saisin takaisin kuningaskunnan, hän on lähettänyt sisarukseni ja minut tehtävän tarkoituksena pelastaa hänet yhdessä. Vaellamme kirottuun metsään ja menemme Castle Hamsoniin. Linna. Joo, totta.
Tämä kirjoittelin on olla möllöttänyt lepikon reunassa ältsin pitkä aikaa, mutta huhut kertovat, että sen uumenista saattaa löytyä esine, joka parantaa kaikki vaivat. Tänä iltana saan vähän etumatkaa verrattuna veljiin ja siskoihini ja aloitan matkani sillä aikaa, kun ne menevät nukkumaan. Ja epäonnistuminen tässä tehtävässä olisi suuri embarrassment. Se on toi nolo, häpeä. Suuri häpeä meikäläisille. No niin, meille nyt tai mulle. No niin. Okei, eli valmistaudutaan häpeään, koska sitähän tässä on kohta luvassa. Koska mä en ole nimittäin todellakaan hyvää minkäänlaisessa natsuttelussa ja silmäpalloja. Ime. Hei, tuossa mun tossa näkyy toi kartta tossa. Niin, tuolla ei siinä just joka ampuu tuolla ylhäällä. Älä ammu. No niin, tuonne se ampuu. Ui, leikattiin. En uskalla. Millä mä tapan? Mä hyppään tosta tonne noin. Noin. Aha. Silmämunia. Oi, mä törmäsin. No. Älä nyt heti kuolee yhdestä. Rahaa, paljon rahaa. Ei sitä vielä muuta. Pääsenkö mä tästä ylöspäin? Pääsen. Ei, minä tänne halua. Alas. Rahaa tie. Mistä sivulta? Oikein. Tuolla näkyy niinku tommonen pieni juttu, se on käytävä eteenpäin. Tämä? Joo, niin. No mä oon niin kuollut, jos mä tonne menen. Niin oot, mutta siis. No pakkohan se on siis mennä. Te... Hyppää ja lyö alas, niin se on tuolla. Tuolla on taas tommonen silmämuna. Tuolta alhaalta pää, tuonne pääsee jo alas. Niinpä. Hei! Sä kuolettiin, se osuu sinne. Kuka? Toi yksi. Millä mä parannan itteeni? Ei mä tiedä, kantamme karkuun. Sä kuoletko? Olisikohan mulla joku... Oota. No 22 helppoa. Mitäs toi tekee? No niin. Siitä saa heittää. Elikkä joo. Ja nyt on 9. Joo, sulla on nyt... Mä oon niin kuollut. Niin joo. Oliko täällä joku muukin? Hei, millä se äkki alas? Arkkuja, joo. Ja teleportteja. Okay. Ei, se on losi bossiin meno. Se punainen oli bossiin. Punainen. ja kun painaa nuolta ylöspäin, niin... Okei. Elikkä mä saan rakennettua jonkun. Blueprintti. Elikkä noi braiserit on noi rannesuojat. No niin, mä sanoin. Sä sanoit ne. Okei. Koittaisit edes. Heitä sitä. Tai 11 taso, sun tuota kannattaa varttua, se oli jo kovaa. 11 taso? Mistä sä tiedät, että se oli 11 taso? Siinä näkyy tuossa ylhäällä äsken. Okei. Okay. No niin. Heitä. Niin tuolla näkyy toi. Joo. Mitä se? Se voi mennä maan alle. Elää, sinä rupee luita heittele. Jaa! Olisiko mitään sinne bossihuoneeseen mennä? Ei, täällä on arkku. Defeat all enemies. Miten se tonne alas pääsee? Ne, minä tiedän. Onko tässä jossain semmonen... Ei, se on alaspäin. Vaanko tää silleen, että tää arkku sitten, kun mä oon sit tyhjentänyt koko tän rakennuksen, niin sitten? Sillä tavalla tippee tuoreen. Joo. Okei, mut nyt meillä on... No, kyllähän mä pääsen tästä alas. Silmä mun maa. Mene sinne alas. Mä menen tosta alas. Zombi. Hei, mitä niitä ruukkua? Elää, rupee heittelen. No kun mä en sitä ruukkua menossa, kun mä halusin vähän elämää lisää, mutta... Ei se yltä heittää siihen asti, kato! Se heittää ton... Nyt sä osaat varata, niin nyt sä kuole. No, saattohan tää vähän nolo olla, mutta... Joo. Mutta ei kovin nolo. Jatketaanpas.
eka alusta. Se on aika vaikea peli. Joo, ja okei. Okay. Sä voit valita tätä. Joo, mä saan perillisen tästä näin. Okei, okay, ja tässä on tota Lady Sanoa. Tää on pieni alhaiset statit, mutta saa tosi isoja krittejä. Ja tän spelli on, että heittelee tikareita. Sama. Okei. Okay. Ja tota... Se oli äsken. Mä olin äsken toi. Eliks tää nyt se... Hei, Johannes! Ota se! Mä epäilen, että nää on kato näitä, että... Mä tästä valkkaan jonkun näistä, joo, kato kolmesta. Toi, mä epäilen, että mä oon tää ja, toi oli toi... Niin se, joka kirjoitti sen kirjan. Niin. Legendari. Okei. Okay. No, kato tässä. Elikkä tässä on... Tää on barbari. Ja tää... Joo, toi kestää varmaan. Joo, kestää. Se ei niin nopea. No ei, me katsotaan. Tää oli tää emäntä. Mikäs tää viimeinen? Maagi. Vahva taikuri ja sitten tota... Jokainen tapaa tää manaa. Ja tässä spellit on se, että tää... Eiköhän mä lähetä isommalla mahdollisella kaverilla. No niin. Okei. Okay. Sulla on kultaa. Mulla on smithi. Okei. Okay. Oho. Kato. Elikkä... Seppä pystyy rakentamaan kaikkein hienommat varusteet maailmassa. Ja tekee meikäläisestä niin erittäin väkivaltaisen mörrin tappajan. Ja tosiaan kun kerätään niitä blueprintteja, eli suunnitelmia, millä saadaan rakennettua aseita, niin tää seppä pystyy niillä tekemään. Eli. No, mikäs tossa on? Mana up. Mikäs tuolla? Health up. Sitä sä tarvitset. Paljon sitä maksaa? 60. On. Sulla vieläkin. Vitko, että tuli joku uusi tyyppi, se voi olla ylempänä. Upgrade night. Toi on hyvä. Toi on incoming damage. Yystä blokkaas damaget. Toi on 7. Hyvä. Kaiken tulee. Kyllä mä otan ton. Okei. Okay. No niin, mikäs toi sitten on? Equipa. Saa raskaampia harniskoit. No. Joo, lisää? En mä taija, kun... En mä tarvi manaa. Ei mä tarvi. Okei. Okay. No. Elikkä, mä oon saanut mun beissiäkin pikkusen rakennettu. Eksitte manoron tuolla. No niin. Katos. Terve. Tuolla ei ole jotain kirjoittamatta. Terve. Tervetuloa, sankari. Ehkä voisit auttaa mua. Olin aikoinani suurin seppä maassa, mutta eräänä päivänä linnan hirviöt hyökkäsivät tonne sepän pajaan ja varastivat kaikki suunnitelmani. Ilman noita piirustuksia en pysty oikeastaan tekemään mitään. Joten olepas ystävällinen ja tuppas kaikki piirustukset ja suunnitelmat, mitä löydät, niin pystyn rakentelemaan ihan parhaat ekut. Ihan parhaat. Tiettyä hintaa vastaan, luonnollisesti. Just joo, todella reilu seppä. No, ei se mitään. Blacksmith. Sulla tulee kaikissa uusi. Sä oot prakut. Prakut. Onks mä saanut? Sä oot saanut, mutta siis sulla on kaikissa tämmönen uusi homma. Ei oo kaikissa. Ei oo kaikissa. Ei kun ei ookaan. Mutta siis sä saat uuden miekan. Ei ole tuossa armorissa, ei. Katsotaan tänne. Elikkä, mitäs nää on? 200. Hyi, helikatti. Ai, sulla on noihin kaikki... Entä toi uusi miekka? Paljonko semmonen uusi miekka maksaa? Ei, mitä oot. No, katsotaan. 250. Joo, ei oo rahaa näin. Okei. Mitäs viittä? Ei oo viittä. Ei, sulla ei oo niin. Jees, tää oli tosi kiva. Sulla on uusi taikajutti. Niin on. Tää on erityyppinen. Noniin. Mä pystyn käyttämään sitä 3 kertaa, jolla mä saan enemmän mana. Aha! Mitäs se on? Terse. Karon. Tää on sellainen antiikin kreikan tarustusta tuttu kaveri. Tiedän. Mä en tiedä. Sinun tarvitsee maksaa vero. Jaha! Karonille kaikki rahat ja melinnä. Onko se nyt silleen, että jos sä kippaa, niin tässä vaiheessa joutuu väkisin antaa kaikki rahat? Mutta olisit laittanut sun
rahoja. Paljon sun rahoja tonne noihin päivityksiin. No nyt, niin, mutta en mä tiennyt sitä. Niin, nyt mä tiedän. Okei. Okay. Eli otahan Karon massit. Tosi reilu jätkä. Ei se mitään. Nyt tää menee paljon paremmin kuin äsken, koska mä olen paljon isompi. Okei. Okay. Tässä on tätä levyä. Ei, kun tää on sama juttu. Joo. No niin. Ei mitään. Kartta haluu kattoo ja... Ei mitään. No niin. Tää on eri paikka. Oi oi. Ja hyvä hengossa hyppäsi. Ei tunnu. Älä lyö niitä tauluja, koska niistä tulee mitään. Vai sä haluut sen yhden aarkun? Ja. Tuohan oli ihan epäreilu. No joo. Mut laitetaan eri paikka. Älä taulu yritä. Häh, se osuu. Tää on vaikea. Mut mä sain kulta. No niin, hyppäkö. Ai! Eikö mun pitäis toi tappaa ensin? Sitä... Tai sitten menet silleen hieman toisikseen. Oh-oh, se on iso. Hyppää ja ryö. Paitsi et olla alhaalla. Pitää nämä tappaa tuon iso ryö. Ota. Tai sitten kun menee siinä silleen noin... Ei tunnu missä. Tarkku. Niin. Sä voit löytää jotakin kiitä. Tässä se korostaa. Se kuolee yleensä. Oli jotenkin. Kahdeksan. Joo. Se kuitenkin hyötyy siitä, mitä sulla on. Ei niin. Saanko mä torrikoottu? Saan. Mä kyllä... Ai niin, ylöspäin. Noin. 100 kulta. 150. Noin. Nyt tässä on valtava tämä tunne. Ota. Ota. Eikö mun on pakko hakata noin? Kato, sieltä tuli kultaa. Siis tässähän pitää tappaa ihan kaikki. Vappaa? Tai siis hakata. Tuhoata. En tiedä, kokeilla. Ei. Mennäkö alaspäin? Saattaa olla tuo vähän isompi mälli kuin se äsken. Ei ollut. Ai niin tuolla. Se on vähän isompi. Sillä on aika ison näköinen kirves. Ei, se on nuija. Nuija tuolla... Käytä sun taikaiskuus. 57. Joo, se on tästä 65. Olipa hyvä toi. Mä en muuten tystykään tuosta lattiasta yhtään. Okei. Okay. Pohjakerros ei oo häävi. Uskallanko me mennä tota pieksi? En tiedä. Hei, tää on kannattu toivon tekemään. Tää ei heittele mun mielestä mitään. Älä nyt! 30 hittaria. Mä oon niin kuollu. En tiedä. En mä uskalla ton kanssa mennä mattoon. Se kerran lyö, niin mä oon henki pois. Hei, mites mä pääsin? No niin, täällä ei... Ei se kato mitään, mä sain jo taas monta kultaa. Tosta lisää. Niin, sinä pääsit pois. Tää ei pääsit pois. Oota, oota. Yläkautta ainoastaan pois. Sitä, okei, laittaa pystyy. Urhea sankarimme lähtee kalsaripyykkiin pesemään. Oi! Näin. Tänne. Tähän ei näytä pahalta. Toi on mysteeri. Mysteeri ei välttämättä ole hyvä. Helttiä. 16 helttiä. Eti koetakseni lisää. Rukoiletko apua? Älä vielä, koska sä voit saada heille lisää. Eikä kun kyllä. Charon's Obol. En tiedä, tää oli joku Charoni. Hetkinen. Mitenköhän mä valkkaan, että kumpaan mä noista käytän, koska se tuli kakkospelliksi. Oota. Ei. Ei. Oho. Tai se lyö tostakin nappulasta. Hei, kato tuleeko tuolta lisää ruokaa. Mistä? Niin tosta. Tosta. Joo. Ei kun kultaa, mutta mulla on nyt jo kuitenkin 260 kultaa. No niin, isi saa uuden miekan sitten siitä se. Toinen mysteeri. Tää. Nää mysteerit saattaa olla varmaan myös pahoja. No siinä aina lukee.
Se oli hyvä. Tää oli erittäin. Hei, mä en välttämättä kuolekaan. Niin, et välttämättä. Niin, okei. En mä kyllä sinne alas. Mä oon niin kuollut, kun mä siinä. Mä oon eri mieltä. Mä en oo käynyt täällä. Sillä on arkku. Niin ois. Mutta tässä on ihan selvästi patterni. Tää se on itse asiassa aika yksinkertainen. Heti kun toi on ampunut, menet siihen. Heti kun toi on taas ampunut, menet seuraavaan. Aina heti kun ne on ampunut taas seuraavaan. Mä ei isi ymmärrä. Ymmärrän. Tää on ihan helppoa, kato mä menen toho. Nyt mä ampun. Nyt toi. Hei, mä kuolen! Eikö nuoli ylöspäin? Oli siinä. 400. Silloin kun me ei ole. N. Y. T. Nyt! Okei. Nyt seuraavalle puolelle. Seuraavalle puolelle? Niin, koska sä oot käynyt tuonne. Mennään tuonne. Okei, pois. Mä jätkä. Mä oon muuten noin korruptunaan sitten. Mä nyt. Taas. Okei. Hei, okei, nyt on testattu ohjainta ja vähän matkaa pelattu Rogue Legacya. Eli. Jättäkää kommentteja, tykkäsittekö pelistä ja haluatteko nähdä lisää, kun yritetään pelata peliä, jossa pelaaja ei ole kovin hyvä. Eli ei muuta kuin tuossa alakulmassa ilmestyy taas tilaa kanavanappi, plum! Paina siitä minimissään ja jätä kommentteihin, että tykkäsitkö vai et Rogue Legacysta. Mulle tää oli tosi vaikea. Ja näinhän mulle kävi, että eipä tässä hirveän pitkälle eteenpäin päästy. Mut hei, niin kiva kun seurasitte ja palataan asiaan. Se on moro! Moro!